Hai. Hai. Minä toivon vielä. Ei ole vielä kuollut. Mutta minä selvisin. Lähden kotiin tästä. Se olisi siis no, niin siihen tarinan loppuun. Minä voitin, mutta en tiedä mitä teisi. Mutta minulla on toinenkin tarina, joka on pahin. Myös Tonka, joka tippui tonne. Sen kuoli, eikä sitä enää nähty. Vai kuoliko? Toinen osa alkaa. Niin, että en mä lähtenyt kotiin, koska minä katsoin, että onko se elossa vai ei. Koska hänellä oli hyvä. Mutta hän on nyt jääpalikka ja pahikko tehty siitä vielä voimakkaan. Minä en tiedä. No joo, mulla on oma team, joka on nyt vahvempi kuin hänen. No niin, NYT nyt osa 2. Norsunpalu. En lähtenyt vielä. Hän ei lähtenyt, hän kattui vielä alas. Krokotiili oli vähän surullinen, että miksi hän tappoi. Ja hän lähti nyt oikeasta kotiin. Minä menen hakemaan miekkaa. No niin, sain miekkaa. Nyt matkustan pois täältä ennen pahaa tuloa. Hänen miekkansa on tossa. Ei haittaa, minä heitän. No niin, heippa. Teinpäs. Hän matkusti kauas. Kiippi kaikki vuodet. Ja parkkoili. Ja meni jäävuoden. Onpas tää kylmä. Minun pitää mennä jonnekin aurinkoiseen paikkaan. En tiedä missä. Mennä oman palatsiin. Tai tiedäks missä se on? Ihan sama, mutta mä menen nyt. Tää on vielä kylmempää. Täällä on vieläkin kylmempää. Miten mä tästä pääsen? No, parkkoilemassa tosta ja tohon. Okei. NYT, nyt mennään. Hän juoksi. Nyt mä oon täällä. Meidän pitää hyppää vasta. Okei. Fail! Mä kohta tipun täältä. Siellä on jo paha. Mutta minä en luovuta. Pääsin tuon ohi. Ette nähnyt katsojat, mutta minä pääsin. Hirviö tulee. Mä kohta kiivetän ylös. Älä tipu. Pääsinpäs mä kauas. Mitä? Onks täällä maailman? Tässä on raja. Ei enää pääse pois. Mitä? Nyt on talvi. Raja. Mikä Tuija? Ei täällä mitään rajaa. Onko tullut eikä ole vettä? Täällä on jotain erityistä. Oho. Mitä toi on? Nyt mennään. Mikä tää on? Raja. Mitä? Ei pääse, mutta kokeillaan, että miten päästään toi ikkuna, jätti-ikkuna. Tiedä missä mä oon, mutta katsotaan. Kuoliko hän? Hän ei näy. En kuule, tänne päin. Se on elossa vielä. Hyvä. Mitä nyt mä teen? Miksi mä oon täällä? No niin, nyt mennään sitten. Toi sattui hirveästi. Pääsin tohon. Mikä toi on? Mikä ääni toi? Ja. Oho. Lovi. Kenen käsi? Ai. Puraisin sen. Onneksi se on joku hirviö tuolta alhaalta. En tiedä joku käsi, mutta nyt jatketaan. Pääsenkin tuosta lehtipaikasta.
Se on nyt iso metsä.